oikein huono, isot rintalihakset. On aika hieno. Varmaan. Mitä te teette? Töissä. Pizza, kebab. Oletko sä niinku pizzan vääntäjä? Haha, pizzan vääntäjä. Vai oletko sä niinku kuski? Ei, kun pizzan vääntäjä. Miten pizzaa väännetään? Teet sä niinku näin? Ei ihan noin. On sulla aika hyvät lihakset tulleet. Niin, se tulee siis kun vääntää yhdessä. Otatko pyörittää sinne? Otan. Miksi tää pihalla on? Se on liian kuuma. Siis kuuma sulla? Niin. Onko sulla paljon vähempi vaatteita kuin mulla? Niin onkin. Hei, otatko sä mun laukun? No, mene vääntää pizzaa. Kohta mennään. Oh.